17 Pike Star. Lopp 4 tota 65 spelet Sandra av de linjen lopp för van Puldiga hästar 2100 meter strukna numrar 3, 9 och 11. Lähtöot on liikkeelle starttiin runsaan 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Pohjolaukkaa kiihdytykseen 10 Royal Eva kärkeen 4 Kalle Lamattenhorn. Se on kakkossuosikki Toto 6-5 pelissä. Suosikki 5 Tomak lähtee myös hyvin liikkeelle ja johtavan rinnalle. Ensimmäiseen karteeseen laukkaa 6 Atubem. Johtava takana on 2 BVD Admiral, sitten toista rataa toisena 1 Xavier K.A. Sen on tuntumassa 12 Jaja. Sisärataa seuraavana 8 Flowery Paradise, rinnallaan 7 Mrs. Markle Hanover. Takasuoraan mennään ja avauspuolikas aikaan 13.0. Kärkipaikan on hakenut lähdön selkeä suosikki 5 Tomakian puolitoista kierrosta matkaa maaliin. 4 Kallela Matterhorn on johtavan takana näin ykkös- ja kakkossuosikki peräkkäin. 2 PVT Admiral on kolmas sisällä tuntumassaan kolmas suosikki 1 Xavier K.A., joka siis toista rataa ensimmäisenä. Sen takana toisessa ulkona 12 Jaja, kolmas ulkona 7 Mrs. Markle Hanover, jota on rastittu neljänneksi eniten. Ollaan kartumassa etusuoralle ja uusi loukka numerolle 6 Atupemme ja etusuoraan tullaan suosikin numeron 5 Tomak johtaessa ja sen nimiin 1000 metrin väliajaksi saadaan 17.5-22 toinen puolikas eli maltillisesti lähdetään viimeiselle kierrokselle. 8 Flowery Paradise juoksee toista rataa viimeisenä eli neljäntenä ja porukan päättää 10 Royal Eva. Tallikaarretta mennään 8,5 metriä matkaa maaliin ja numeron 5 Tomak tahtiin juostaa. 4 Kallela Matterhorn on johtavan takana, 2 PVT Admiral kolmas sisällä, sen rinnalla 1 Xavier K.A. Toisessa ulkona 12 Jaja, kolmas ulkona 7 Mrs. Markle Hanover, sitten 10 Royal Eva, sisärataa viimeisenä tuntumassaan 8 Flowery Paradise ja vauhti alkaa kiihtyä, kun mennään viimeistä kertaa takaisin suoraan ja 5 Tomak kello kataa 3,5 18,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 4 Kallela Matterhorn jatkaa edelleen johtavan takana. Sen tuntumassa puolestaan toista rataa 1 Xavier K.A. ja on 400 metriä matkaa maaliin ja numero 5 Tomak hallitsee. 4 Kallela Matterhorn, se on vielä vailla kiritilaa, sillä 1 Xavier K.A. kestää toisella, ei enää kun on 300 metriä matkaa maaliin. Ja näin ykkös- ja kakkossuosikki tulevat rintarinnan, kaartuvat loppusuoralle. 5 Tomak johtaa, 4 Kallela Matterhorn on kääntänyt haastamaan ja loppusuoraa tullaan. 5 Tomak hallitsee kärjessä, 4 Kallela Matterhorn putoaa kyydistä viimeisellä satasella ja kolmanneksi 2 PVT Admiral, tämä menee suosikille numerolle 5 Tomak. Seitsemäntoista nolla, viimeinen 500. Lähdön 5 esittelyyn 8 minuuttia defileering om 8 minuuttar. Ja neljännen lähdön voittaa numero 5 Tomak ja voittoaika 17.6. Ja tulojärjestys on 5 Tomak, 4 Kallela Matterhorn, 2 BVT Admiral, 5 4 2 Odingsfeldt Mall, lopp 4. Näkyväisyys oli nyt toisen kohteen aika. No nyt päästiin keulassa ajamaan, mutta ei se häävi ollut sittenkään vielä, että kyllä se aika rapasta on.
No ei kuitenkaan ollut voiton esteenä. Mites nämä Tomakin uuden opiskelut sujuivat, iltavalot, lähtöauto? No kyllä ne sujuu hyvin, että hevonen lähti tuossa harjoituslähdössäkin. Sitten kun vaan tarpeeksi kauan sinne oli, niin se meni ihan jo puomiin kiinni. Että kyllä se rohkeasti poika meni sinne. Niin ei sitten ollut mitään epävarmuuden hetkiä, kun itse lähtökoitti? No ei ollut, että mä annoin hevosen vähän lähteä omaa tahtiin, että lähti kyllä silti oikein hyvin liikkeelle. No sen jälkeen, oliko kaikki niin helppoa ja mitä siellä tapahtui? No sitten päästiin keulaan tuon ekakurvin jälkeen ja sen jälkeen oli kyllä kaikki helppoa, että hevonen olisi kyllä pystynyt aika pitkään vielä menemään. Minkä tuntuinen tämä oikein on, vaikka tarttoja ei nyt vieläkään ole montaa, niin varmasti jonkinlainen arvio ammattiohjastajalta jo löytyy. No joo, tämä meni jo tuohon koelähdöstä eka starttiin niin huimasti eteenpäin ja nyt tuntuu jo lämmityksessä, että se on siitä eka startista mennyt eteenpäin tähän toiseen starttiin. Että jos vaan kehityskäyrä on tämmöinen, niin kyllä tällä on hevos ollut hyvä suku ja hyvät raamit, että kyllä tästä ihan kelpo hevonen tulee. Onnittelut. Kiitos paljon. Ja kohti seremoniapaikkaa astelee Vuodinpuiston kioskin onniteltavaksi 3-vuotias Runa Tomak, jonka kilpailuura käsittää nyt 2 kilpailua ja 2 voittoa. Voittoaika tänään 17.06. Tomakin kasvattajana on Anna-Mari Sipilä, omistaa Robot Stable Oy Helsingistä, Tapio Mäkitulokas valmentaa ja ohjissa Ari Moilanen. Oikein paljon onnea. Esittelyyn 4 minuuttia, defilering on 4 minuuttia. Esittelyyn 3 minuuttia, defilering om 3 minuuttia. Otetaan seuraavaksi totopelitulokset lähdöstä 4. Voittajakerroin 1.72, sijakertoimet 1.29, 1.56 ja 7.18, kaksari 4.61.